Tutkittiin puutarhakasvien kannalta oleellisia ilmasto-oloja ja niiden muuttumista tulevaisuudessa. Tämä tutkimus liittyy tällaiseen ilmasopuhankkeeseen, joka oli maa- ja elintarviketalouden tutkimuskeskuksen vetämä hanke, joka tutki laajalti niin kuin kaikkia maatalouden kannalta oleellisia asioita. Lähestyttiin tätä asiaa indeksien avulla. Eli me kehitettiin yhdessä asiantuntijoiden kanssa erilaisia olosuhteita kuvaavia indeksejä. Ja me keskityttiin tässä talvehtimisoloihin, eli ei sinänsä tähän kasvukauteen, vaan kuinka nämä kasvit selvii talven yli. Suoraviivaisen tulokset on sellaiset, että talvehtimisolosuhteet yleisesti paranee luonnollisesti lämpötilojen leudontuessa, koska nämä kasvit ovat aika herkkiä pakkaselle. Mutta sitten taas toisaalta talviset lauhat jaksot lisääntyy, joka taas sitten toisaalta lisää riskiä niille pakkasvahingoille. Eli tämä on vähän tämmöinen kumpaankin suuntaan menevä ongelma. Eli tässä kartassa on esitetty nämä tässä tutkimuksessa käytetyt tarkastelupaikat. Ja nykyäänhän tämä puutarha kasvillisuustuotanto, kaupallinen sellainen, toimii lähinnä täällä Piikkiön seudulla ja Ahvenanmaalla, josta tämä Piikkiö on niin kuin edustavana esimerkkinä. Ja yleisesti näiden tulosten perusteella Piikkiön olosuhteet leviää tässä kuluvan vuosisadan aikana lähinnä tänne Kaakkois-Suomeen kohti Punkaharjua tässä ja sitten kohti länsirannikkoa pohjoiseen Yllistaron paikkeille. Tässä on tämmöinen niin sanottu laatikkokuvaaja. Ja tässä on lähempänä tarkastella tämä talvien suojasäiden lisääntymistä kuvaava indeksi. Ja täällä on tällaiset laatikkoryppäät jokaiselle tarkastelulle paikalle. Ja kukin näistä laatikoista kuvaa yhtä 30 vuoden jaksoa, 30 aineistoa ja sen jakaumaa. Ja täällä Y-akselilla on tämän indeksin lämpösumma. Ja mitä suurempi lämpösumma on, niin sitä leudompi se talvi on ollut. Ensimmäinen näistä ryppäistä kuvaa aina nykyilmastoa, ja sitten tässä on 3 erilaista ilmastoskenaarioita, joista tämä viimeinen on se kaikista lämpimin, ja se sijoittuu tuonne kuluvan vuosisadan puolivälin paikkeille. Ja tästä nähdään, kuinka se aika dramaattisestikin kasvaa nykyilmastosta tänne vuosisadan puoliväliin mennessä. Tämä puutarhakasvillisuus ja sen kaupallinen tuotanto on aika pientä Suomessa vielä tällä hetkellä. Se lähinnä Ahvenanmaalle ja lounaisrannikolle rajoittuu. Ja se on yksi näistä alueista, jonka odotetaan jopa hyötyvän ilmaston lämpenemisestä.